No niin, siihen me tultiin, kato. Mun kamera päällä. Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Nyt olisi vähän tarkoitus näyttää, millaista tää pyöräily on tälleen lokakuussa. Nyt niin kuin näkyy, niin on tullut vähän lunta. Erittäin vähän. Mutta tässä kuussa se lumi alkaa tulemaan. Mä ensin olin niin ajattelin, että mä olisin lähtenyt käymään tuolla Ylläsjärven puolella, mennyt tuosta Ylläksen yli ja mennyt sitä uutta flow-reittiä alas. Mutta sit mä ajattelin maisemallisesti tätä hommaa, kun toi aurinko nyt niin kuin paistelee. Saattaisi olla kuitenkin hienomman näköistä kuvaa tulla tuolta Kukaksen suunnalta, eli lähdenpä sinne. Sen verran mulla myöhästy tää lähtö, että meinasin, että olisi noin Ylläksen huiput niin hyvin lumenpeitässä, mutta ehkä ne sitten on, joko aurinko on jo sulattanut tai sitten ne ei ollutkaan. Ne näytti vaan meidän pihassa aamulla, kun katsoin 11 jälkeen ikkunasta, että näyttäisi siltä. Toisekseen niin pikkasen tuosta tuulen virettä, niin ei saa nyt tämmöisiä hienoja heijastuksia, että taitaa jäädä nyt kuva tuolta ottamatta. Siis nythän mä päätin lähteä tällä toiselta puolelta kylää tänne Kukakselle. Käytännössä sama reittihän se lopulta on kuin ennenkin, mutta kun viime aikoina on mennyt tuolta Äkäshotellin kautta, niin nyt tulin tänne Tiurajärven tietä pitkin, eli Ylläshumina tulee tähän nyt ja kohta kääntyy sitten reitti tonne järven rantaa pitkin, niin lähden sitten sinne. Eli tästä Seita-hotellin kohdalta niin talvella menee latu, kesällä menee kävelyreitti, pyöräilyreitti ja talvellakin menee kävelyreitti kautta pyöräilyreitti. Eli tästä pääsee sekä fillarilla kävellen että suksin. Tämähän on muuten aivan loistava reitti täältä kautta, tai siis tämä järven ympärysreitti, kun sanoin, että pääsee ympäri vuoden kävellen ja fillarilla, niin hieman valehtelin, koska tänne tuppaa nousemaan keväällä vesi ja niin se teki myös tuossa ensilumien jälkeen, kun tänne se 20-30 senttiä läpähti lunta yhtenä yönä ja sitten suli äkkiä pois, niin sitä oli sitten aika paljon vettä, niin täällä nousi kanssa silloin vesi. En ollut kuvaamassa, mutta kuulopuheiden perusteella näin sellaisen. Mutta noin niinku teoriatasolla niin tästä pääsee ympäri vuoden. Ja sen takiahan täällä näitä tämmöisiä puisia osuuksia kanssa on, että on niinku nostettu silleen, että ei sorat lähde menee ja sitten täällä on liukasta. Noin, täällähän pitää näköjään mutkiin mennä silleen varovasti. Ei ole pito samanlaista kuin kesällä tai talvella. Et talvellahan se on se ottaa ihan hyvin, mutta näköjään paikkoihin tullut tämmöstä aivan sileätä jäätä. No, kohta päästään vähän epätasaisemmalle pinnalle, niin se siitä helpottaa. Jos yllättävän paljon tässä nyt on ollut tätä kävelijää siihen nähden, että mennään näin niinku lokakuuta, kun yleensä täällä on todella vähän väkeä. Mutta kauhean mukavan olosia ja muut huomioon ottavia on. Eli täällä on niinku sitä lepposaa kyllä tää kulkeminen nyt. Ruskalla oli vähän raskasta. Niin, nyt päästiin varsinaiselle niin kuin reitille niin sanotusti, että pääsee ajamaan vähän
vapautuu, niin minä on tilaa enempi ja toivon mukaan myös pitoa. Nythän tuossa piti tehdä vähän tommoista pumppaushommia kotota lähtiessä. Fatbikessa huomaa hyvin sen, että kun ilma kylmenee, niin silloin sitten kun ilma kylmenee, niin ilman tilavuus pienenee. Eli aika paljon löysemmät oli kumit ulkona kuin sisällä. Ja sitten talvella, niin kuin oikeesti talvella, niin ero alkaa olla sitten aika huima. Et jos on se 25-30 pakkasta ja sisältä tullaan 20 niin 50 asteen lämpöerossa, niin renkaiden ilmanpaine niin muuttuu melkoisesti. Tänne on tullut joku tommonen mökki tonne tolppaan ja tolpan päähän mökki. Lukeekohan tässä mikä tää on? Sillä joku Metson. Jaha. Maalinnut oli metsänviljaa. Peräpohjolan ja Lapin rajoilla olevista kylistä sanottiin, että ne ovat lihan ja leivän rajalla. Metsä tarjosi monia antimia, erityisesti maalinnut olivat tärkeitä metsänviljaa. Jaa. No niin, hei. Nyt mä tiedän, mihin tää liittyy. Täällähän on nyt tämmönen. Käännetään tosta ympäri. Rn. Katsotaan se. Eli täällä on tämmönen perinnepolku tehty tänne Äkäslompolon maastoon. Ja sitten täällä on sitten näitä rasteja ympäriinsä. Tähän mun täytyy joku päivä kiertää. Tää saattaa olla sellainen, että tämän pääsee jopa fillarilla. Minäpä tutustuin. Äkäslompolon sukuseura ry järkännyt, niin eiköhän se niiden sivuilta sitten löydy. Hei, tästähän täytyy tehdä kanssa video joku kerta. Mutta se ei ole tänään. Se on joku toinen kerta. Tuossa jonkun aikaa sitten ihmettelin, että miksi onko mulla kumit tyhjät, kun ei oikein rullaa, mutta mä ilmeisesti menin ylämäkeen. Kun niin kyllä tuossa alamäessä näyttää rullaava ihan hyvin. Kun mä olin vähän jännittää sen, kun mä vaihdoin siellä maastossa sen renkaan. Mikä mulla täällä huuttaa niin kuin aina vähän väliä Tän niinku. En tiedä mistä se tulee se ääni. Jostain tulee semmonen pitkä piippaus. Mä en tiedä mistä laitteesta. Näytti ilmeisesti käyneen niin, että tossa Karilan risteyksessä niin ei ollut kamera päällä, mutta siitä siis käännyttiin Kotama ja Kukastunturi, mitähän muuta siellä lukee, niin suuntaan. Ja täällä näyttää vettä tulevan paikoin vastaan. Ilmeisesti lämpötila on jossakin siinä niinku varjossa -1 tai 2 ja auringossa vähän plussalla, koska täällä niinku on sekä samalla polulla tuommoista jäätä että vesipuroja. Eli jostakin kohtaa on lämpimämpää ja jossakin kohtaa kylmempää. Aurinko vielä jotakin tekee. Nythän on sitten tämän pukeutumisen suhteen niin alkanut tää taaperomyssykausi. Enää en uskaltanut lähteä ihan vaan sillä lailla, että olisi ollut pelkkä kypärä päässä. Olisi varmaan korvat jäätynyt. Ja huomasin tuossa niinku lähtiessä, että tuli eka kerta nyt tälle vuodelle semmonen niinku talvifiilis, kun lähti pyöräilemään, kun alkoi sitä kotoa lähti, kun ei vielä ollut silleen niin kroppa lämmennyt, muuta kuin sisällä pukiessa tuli hiki, niin naamassa alkoi tuntua kylmältä. Mutta se on jännä, miten se sitten hetken kun aika ajaa, niin se ei enää tunnu. Ja sitten kun vähän toi talvi tosta etenee, niin semmoinen 10 astetta pakkasta kun lähtee, niin ei se tunnu missään naamassa. Et niinku, nyt tuntui silleen
samalta kuin keskitalvella tuntuu 25 asteen pakkasilla, mutta äkkiäpä tähän tottu. Ja mä luulen, että jos se nyt ennen pitäisi pyöräilee, niin naama taas tottuu siihen, että voi olla vähän tuommoista tuulta vastassa niin kuin vilposemmalla ilmalla. Niin hei! Jos siellä on joku muu tubettaja tai joku sellainen, joka noista DJI-mikeistä jotain tietää, niin mistä niihin saa noita uusia tupsuja tohon niinku tuulisuojia? Kun mä oon vähän niinku googlaillut missään näissä niinku tutuissa liikkeissä, niin ei ole myynnissä. Tässä ostaa kokonaan uudet mikitkin, mutta kun ei oikein viittis, koska ne pelaa ihan hyvin. Pelkät tuulisuojat hukassa. Nyt mä ostin tommoset tarralla pelaavat tuulisuojat, semmosen paketin, mitä voi lätkiä. Se nyt ei ole niinku kovin ehkä pitkä ratkaisu. Tai voi ollakin, jos ei muuta löydy. Ja sitten kun mä tuolta googlailin, niin löytyyhän noita Kiinasta firmoja, jotka niitä tekee. Mutta sitten kun mä katsoin niitä arvostelut, niin ei ollut kyllä kovin häävejä. No niin, sitten tullaan risteykseen, jossa on niinku Kotamaja 4. Valitaan Kotamaja 4. Ei kun vasemmanpuoleinen. Ja mennään Kukastunturin suuntaan. Tullaan tuolta sitten takaisin. Koska tää on niinku tämmönen suorempi ja menee nyt sitten niinku tonne ylöspäin suorempaan reittiin. Tää on vähän tämmönen niinku, miten nyt sanois, töyssyisempi. Niin itse tykkään ainakin ajaa tätä mieluummin ylöspäin. Tässä hitaassa vauhdissa voi vähän vaihdella noita, katsella noita, mistä kohtaa niinku, että mistä kohtaa sitten täällä niinku kannattaa mennä. Ja sitten se, että kun se kiemurtelee kauhean kivasti tuosta Kukakselta alas tonne toiseen suuntaan. Tosin nyt mua vähän jännittää, että onko se kuin jäinen. Sinne kyllä pitäisi olla aurinko hyvin paistanut. Mä luulen, että siellä ei jäätä ole, että se on ihan hyvä pito siellä. Toivotaan ainakin, koska se on tosi kiva mennä vähän vauhdikkaammin. Ja sitten toi Kukaksen alarinnettä pitkin menevä, mitä nyt tullaan sitten takaisin, niin se niinku laskee sieltä melkein koko matkan tänne päin. On siellä toki semmosia niinku pieniä niinku ylämäkiä moneen otteeseen, eli se on niinku ylös alas, mutta enemmän alas. Kun on sen polkenut myöskin sinne päin, ja silloin on niinku huomannut, että sehän nyt niinku käytännössä tuntuu pelkältä ylämäältä, kun se toiseen suuntaan tuntuu melkein pelkältä alamäältä, vaikka niitä ylämäkiä onkin. No niin, nyt mulla selvisi, että mikä mulla huutaa aina välillä. Se on toi mun GoPro, joka urputtaa, että SD-kortti ei pysty tallentamaan tällä nopeudella. Mikä tuntuu nyt vähän oudolta, koska mulla on ollut se sama kortti niin kauan kuin mulla on ollut tää GoPro. Mutta on se tietysti mahdollista, jos se on jotenkin mennyt rikki tai jotain. No, katsotaan saako videota vai eikö saada. Saattaa tulla vähän lyhyt video. Nyt on vähän jännä, kun mitä ylemmäksi noustaan, niin sen niin kuin vihreämmäksi tämä maasto täällä menee. Eli tuntuu niin kuin olisi lämpimämpi täällä ylhäällä. Ja tähän aikaan vuodessa inversioilmiön pitäisi vielä toimia. Mutta sehän on sinänsä ihan positiivista. Tässä alkaa toivoa semmoisen fiilikset, että talvea niin kuin odottaa, että pääsis noille sitten talvipoluille.
nyt vaan on niinku, tätä vettä on ollut niin älyttömän paljon, että se vähän niinku huolestuttaa, että pitäisi niinku pikkasen kuivaa. Ja sitten tulee niinku mieluummin niin, että toi kaikki maat ja jänkät jäätyisi ennen kuin tulisi lumi. Et tällä kertaa niinku toivoisin, että se lumi tulisi vasta jossakin joulukuulla, mutta saisi kyllä vetää kylmäksi ennen sitä. Niin sitten noin kestäisi noin reitit, kun toihan tulee tuolta. No saahan nää autolla sitten tietysti tuotua masinansa tälle puolelle, mutta siis niinku tulee tuolta niinku Ylläsjärvi suunnasta toi kelkka, jolla noita reittejä huoletaan, niin nehän ei pääse tuolta Ylläsjärveltä tänne, jos ei ole kunnolla jänkät jäässä. Kun siellä nousee vedet reiteille. Tää on kyllä sellainen mäki, että kauhean kiva on, kun on tää sähköpyörä. Semmonen sen verran tämä jyrkkä on, että kyllä tää manuaalilla polkiessa niin urheiluksi menee. Tietysti urheiluhan on hieno asia ja siinä mitään. Tää jos olisi niinku jäässä, niin tätä ei kyllä nyt enää nousisi. On sen tuntunut, että meidän tässä jyrkimmässä kohtaa alkaa nytkin sutimaan. Kun pitää vähän tasapainotella sen välillä, että keuliiko vaiko pitääkö. Keuliminen on huono vaihtoehto tässä mäessä. Ainakin mun taidoilla. Lehdet näyttää tippuneen mustikavarvuista aika täysin. Ei ole paljon enää värejä. Kanerva nyt tietysti pysyy, tai mitä tuolla on jotakin tuommoista pientä, niin missä on neulasia, niin samanvärisenä aina. Mutta se on niinku, se antaa ton vihreän ja sitten no, Kanervan kukat alkaa olla pikkuhiljaa mennyt. Jaa, toi alkaa niinku itsestään toimimaan toi mun 360-kamera, että kun pysähdyin, niin saako kuvaamaan. Ei se mitään. Tultiin tähän en ole ihan vielä Kukaksen huipulla, mutta tai se korkein kohta on tuossa 100 metrin päässä, mutta ajattelin tähän pysähtyä vähän, että jos kävis ottaa vähän tuossa kuvia. On hienon näköinen nyt toi maasto nyt tuo, kun on tämmöistä kirkasta. Ja sehän tässä on niinku tälleen lokakuussa kiva, kun se on käytännössä koko päivän, kun aurinko paistaa, niin se paistaa tolleen niinku vinossa. Eli kun jos nyt lähtee tolleen niinku kesäsaikaan liikkeelle, niin keskellä päivää niin se tulee sen verran korkealta, että ei ole oikein toi niin kuin, miten nyt sanoisi, valon kulma ei ole oikein otollinen tuohon kuvaamiseen, että nyt saadaan tolleen niin kuin, vähän niin kuin erottumaan kaikista maaston muodoista enempi kuin silloin, kun se tulee tuolta ylhäältä päin. Eihän se täällä koskaan suoraan ylhäältä, mutta on siinä selvä ero, että lokakuu on semmoista, että koko päivän voi kuvata. Ja samaa ei voi sanoa kyllä vaikka kesäkuusta. Silloin kannattaa kuvata yöllä. Mut joo, nyt tämmönen pieni kuvaustauko tähän videoon. Tuossa oli poroja tallusteli tuossa äsken, niin katsoin, että tuleeko ne just tänne. No, täällähän ne on. Tuossa nyt varoittelin noita, että eivät aja alle. Aivan eri tyypit. Siitä tullaan vähän kattelemaan, että kukas toi tyyppi on, että uteliaita poroja. Katso, että mitä toi täältä teki. No ei se ei näköjään tehnyt mitään. Eikö te olette tyttöjähän te olitte kaikki. Joo, olen uros kyllä. Niin te olitte etsimässä silleen hirvasta. Mä en nyt ehkä kelpaa.
Jätämme porot rauhaan. Ja mä lasken tämän mäen alas. Tämähän on oikein niinku ei yhtään jäinen ja kauhean mukava. Näitä poroja piti muuten vähän katsella sillä silmällä, ettei sieltä hirvas hyökkää kimppuun, mutta ei oikein näkynyt semmoista isoa hirvasta, että se oli enemmän tommonen niinku naaraiden tokka. Oli se joku semmonen ihan semmonen nuori poika matkassa, mutta ei osunut silmään kyllä semmoista varsinaista johtajahirvasta, että se on nyt sitten niinku vapaata riistaa ilmeisesti tuo. Nyt mulla taas täällä, kun etujarrua painan, niin kuuluu tommonen ihme sirinä. Kuuluuko siitä kuulua semmonen ääni? Takajarrusta nyt ei kuulu. Niin mä en vaan mistä ihmeestä se johtuu. Siis näähän on nyt sit uudet jarrut. Että ei se ole nyt vika, että vika olisi ollut vanhassa, mutta jostain syystä kuuluu tälleen kun painaa niin semmonen. No, sehän selviää tässä näin. Jos se alkaa löysäämään kovin, niin sitten alkaa epäilyttää, että falskaako sieltä jostain jonnekin, mutta ei niitäkään vielä kuulu mitään vinkun aika muuta. No. Mut joo, siis tää niin kuin näette, niin tämähän on siis tämän puolen polku, niin tämmönen mukava, kiemurteleva, tasainen. Ja sitten taas se toinen puoli, missä mä tulin ylös, niin se on semmonen suora, tylsä, kivikkoinen ja juurakkoinen. On tääkin nyt joku kivi, mutta ei nyt niinku silleen niinku oleellisen paljon ole. Tuosta oli pari likkaa työntäen fillareita ylös. Mietin vaan sitä, että kumpaan suuntaan ne niinku meen, onko ne lähemmäs tätä samaa lenkkiä ja toiseen suuntaan vai onko ne tullut jostakin kauempaa. Toivottavasti on tullut kauempaa, koska muuten niinku ne missas niinku parhaat laskut ja sitten niinku laskee sen ikävimmän laskun. Mutta joo, eli tonne toiseen suuntaan, tonne päin olisi ollut Kotamaja, sinne ei mennä nyt, vaan lähdetään tästä nyt sitten tonne ajelemaan kohti hei, Karilaa, mutta täällähän on tämmönen lunta. Eikö se ole vaan jäätynyt lampi, minkä päälle on tullut lumipeite. Tommonen, ei nyt voi lammeksi sanoa, lätäkkö. Läheskään ainahan tuolla ei noita poroja tuolla ylhäällä on, mutta välillä on. Ja mullakin nyt meni aika pitkään. En tiedä tuliko siitä nyt minkäännäköistä materiaalia tämmöiseen niin videolle saakka tai kuvaa muuten, mutta meni aika pitkään niitä pällistellessä ja kuvaillessa. Ja ne oli aika jänniä, kun siis yleensähän porot pelkää droneja ja niitä nyt ei piti dronella edes lähelle mennä. Mut sitten näet tuntuu aivan kovin uteliasta sakkia, kun laitoin droneen, mulla oli drone ilmassa, noin olla paikallaan, niin nehän tuli katsomaan, että mikä se on. Että ei suinkaan, että lähdetäänpä karkuun, vaan tää oltiin silleen, että hei, että mikäs tossa pörrää, että mennäänpä katsomaan. Ja sitten sama kun mä pysähdyin tohon polun varteen, niin sitä tultiin sitten katsomaan, että kukas toi tyyppi on. Mä ensin katsoin, että tulee poikia sillä meiningillä, että pitäisi saada päästä eroon, mutta kyllä ne oli naarasporoja, että ne on ihan kilttejä ja mukavia yli vuoden. Se täytyy sanoa, että kyllä tää polku on niinku aika paljon mukavampi nyt ajaa kuin silloin viime kerralla, kun tätä ajoin. Silloinhan satoi vettä silleen niinku semmosina sormenpään kokoisina pisaroina. Kaikki paikka oli aivan märkänä, mutta nyt ei kyllä kastu, että nyt on ihan jees. Ja täällä on sakkia enemmänkin. Joo, siinä tuli perhe vastaan, jotka jostain syystä opastettu kiertämään eri suuntaan tätä. Menettävät kaiken hauskuuden. Eli sitten on pelkästään jyrkkä suora alamäki siellä. Toki on se nytkin kova homma, se polkee ylös, mutta tää on sen arvoinen kuitenkin, jos toi menisi kävelle, vaikka työntäisikin ylös sitten. No,
niin kuin tuli sanottua, niin tähän suuntaan tätä alamäkeä on niinku enempi. Et se on niinku, saa tän kaiken kivan sillä, että kiipeää sen tylsän suoran ylämäen ylös. Joo, nyt aletaan tulla taas tänne jäisemmille poluille, kun ollaan täällä metsän siimeksessä, niin ei ole aurinko päästy sulattamaan. Huomaa, että tässä välillä on ollut vähän kosteita. Meinaan niinku melko tommosen niinku epätasaisen näköistä paikoin tämä polku, kun siinä on kurassa ajettu. Mäkin kyllä vähän kierrän tuolta. Noin. Kyllä. Joo, pitäis varmaankin selvittää, että mistä... Se on tullut selkeästi enempi vastaan mulla fillareita kuin sama suuntaan ohittajia tai ohitettavia. Mä oon kuvannut niin paljon, että mun ohjauspeille mennä aika monta pyörää, kun kai vastaanpäin on tullut sinne kuvauksen aikanakin vaikka kuin monta. Niin mä mietityt, että missä tämmönen ohjeistus on, että tuohon toiseen suuntaan tätä niinku vastapäivään opastetaan kiertämään, koska tuohan on niinku ihan mielettömän paljon parempi myötäpäivään kierrettynä toi reitti. Joo, on kyllä siis niinku iso ylämäki myötäpäivään mennessä ja se on vaikea ja raskas ja noin. Mut kyllähän sen niinku työntää vaikka sit, jos ei muuten. Mut niinku mun mielestä tässä niinku maastopyöräilyssä niin tässä niinku se juttu on se, että päästään ajaa näitä niinku loivia, kiemurtelevia alamäkiä. Ja tossa on sitten Pukakselta alas niinku ihan ylläksen parhaita mäkiä sitten toi. Et mä nyt en oikein tiedä, että mikä tässä nyt on ollut tää idea, että viedään. No joo, helpompi on, mutta tylsempi. Ja sit taas niinku se vaikeusaste on ihan vaan siitä, että se on vain jyrkkää ylämäkiä. Mä en tiedä, onko se nyt kivaa tulla myöskään jyrkkää alamäkiä sitten niinku ihan vaan suoraan. Siinä on mitään muuta kuin jarruttaa vaan. Nyt mä kyttään noi kyltit, mitä niissä sanotaan. Koska toihan se on järjen hiventä olet tommosessa. Siinä niinku... No niin, nyt täällä on... No ei tässä oo kyllä mitään. Siis... Kukastunturin polkaisu. Joo, siis kato, siihenhän tuli tommonen... Mulla ei ole mitään ruokaa sulle, mä olen pahoillani. Tuleeko se silti hakee mun kädestä jotain? Tuleeko se käymään täällä? Joo, noi kukkelit on täällä huomattavan kesyjä ja tottuneet siihen, että niille tarvitaan ruokaa. Nyt heti kun mä pysähdyin tähän, niin se tuli hollille ja kattoi. Ja nyt mulla valitettavasti ei ole mitään syötävää. Aina pitäisi olla kuukkeleiden varalle jotain. No niin, siihen me tultiin, kato, siihen mun kameran päälle. Täytyy ottaa vähän niin se. Noin. Mutta tää mun kuvaukset kyllä menee vähän pieleen siinä, kun se tuossa kameran päällä kökkii. Joo. Mulla ei valitettavasti nyt ole mitään evästä. Mä tiedän, että sun tekisi mieli kauhea nälkä sulla, mutta mulla ei ole nyt mukana mitään. Mulla ei kuulu juotavaa ja se ei nyt kyllä sulle kelpaa. Yleensä mulla karkkia on, mutta nyt ei oo. Olen pahoillani. Niin justiinsa. Mä olen tosi pahoillani kyllä. Joo, se on kyllä välillä niin kuin tämmöisiä epäkohteliaita turisteja täällä, kun ei edes on niin ruokaa muista ottaa matkaa linnuille. Et kyllä niin kuin aina olisi hyvä olla kuukkelin evästä. Se oli selkeästikin oppinut, että mitä niin kuin tarjotaan ja tuli tohon niin kuin kuvattavaksi, mutta ei palkkiota saanut. No niin kuin selkeästi tälle
pidemmäksi aikaa ollaan niin kuin menossa tonne retkelle, että tuskin on vain Kukaksen ylitys, että olisikohan siinä niin kuin matkataan tonne varmaan. Tästähän pääsee jatkamaan ihan tonne Hettaan saakka, että jaha. Ruuhka. Kovasti on kulkijaa näin, niin kuin jos nyt ajatellaan, että mennään niin kuin lokakuuta, että kylällä ei näy kyllä yhtään ketään mitään, ihan tyhjää, mutta ne on ilmeisesti kaikki täällä luonnossa ja enkä kyllä yhtään ihmettele, koska onhan tää nyt ihan mahtava keli, pikkupakkanen ja aurinkoista ja kuivaa ja kirkasta ja kaikkea hyvää. Et kyllä niin kuin ehdottomasti niin kuin ihan mahtava niin ulkoilukeli. No niin, nyt tullaan sitten tänne jäisemmille alueille. Katsotaan miten. Tähän aikaan vuodessa kun täällä menee, niin kannattaa olla niin vähän silleen kuin omat eväät matkassa. Vähän huonoa toi kahvilatarjoilu. Silloin sitten kun on noi syyslomaviikot, niin silloin oletan kyllä, että kahvilat on auki, koska väkeähän on silloin kun pipoo. Jonakin vuosinahan on käynyt silleen, että syysviikolla niin kaikki tunturin vuokrafillarit niin on ollut maastossa. Ja se on aika paljon se, koska näitä niin ei ole niin ihan 100. Mä veikkaan, että aletaan mennä lähemmä 1000 fillaria kyllä jo noiden vuokrafillareiden osalta. En mä tiedä paljon niitä, mutta niitä firmoja, jotka vuokraa, niin niitä on monta. Ja kaikilla on paljon. Ja hyvälaatuisia fillareita siinä ja on monen merkkisiä, että niin kuin jos on vähän sillä lailla, että on käynyt niin testailemaan, että minkälainen itselle sopii, tai haluaa testaa minkälainen itselle sopii, niin käy ottaa päiväksenä joka firmasta, niin sit saa vähän niin kuin erinäköistä pyörää alle ja näkee, että miten se itselle se. Täällä on kyllä selkeästikin täällä alhaalla jäisempää. Tästähän talvella olisi tästä itse asiassa toiselle puolelle niin kääntynyt toi talvireitti Kukaksen päälle ja sitten toiseen suuntaan lähtee sitten tonne Hangaskuruun ja Kotamajalle. Ja nyt me mites tekisi? Mennään täältä. Eli kaffila on tossa nyt kiinni, mutta taitaa alkaa täältä itse asiassa tästä Karilastakohan tuo reitti alkaa vai mistä, kun tossa oli niinku musta 2 oli ton. Mun täytyy ottaa selvää tosta perinnereitistä, niin että mitä sieltä löytyy, koska hyvin mielenkiintoinen juttu ja näyttää ihan hyvin tehdyltä, että tehdään semmonen kierros. Eli tossa äsken ylitettiin Näkäsjoki ja tonne oikealle jää nyt Karilan navettagalleria. Mä käyn nyt vasemmalle kylälle päin. Ja täällä muuten menee koiralatu talvella. Voi tulla sitten koiran kanssa hiihtämään. Kaikki ladut valitettavasti ei ole koiralatuja. Mä oon kyllä yrittänyt ehdotella sellaista, että olisi niinku kaikki ladut muuttuisi vaikka kello 18 jälkeen koiraladuiksi. Koska ei siellä silloin näin ruuhkaa oo. Ja sitten ne kuitenkin niin tupataan yöllä ajamaan ne ladut sitten uudelleen. Niin sehän on sitten semmonen niinku aika ideaali, että pääsis sitten koirien kanssa muillekin laduille. Mut sitten tietysti näillä talviliikkuntareiteillä, mitkä siis kävelijöille ja pyöräilijöille, niin niillähän saa sitten koiraa kävelyttää kyllä, että sillehän ei ole mitään estettä, mutta aika monihan sitä harrastaa sitä semmoista koirahiihtoa, eli tapa, jolla hiihdostakin saadaan jollakin tavalla mielekästä. Mutta
Se on ehkä sitten niinku niillä väkisin hiihtäjillä, niin niitten mielestä sitten ei ole asiallista, jos siellä koiria kulkee ladulla. Mutta mun mielestä tosissaan se iltalatu noille koirille, niin se on ihan jees. Nyt on sitten palattu tänne rantareitille. Mennyt ihan pikkasen pätkän niinku samaa mitä viimeksi. Tai siis aluksi tullessa. Koska mä tulin tähän niinku vähän eri kohtaan. Mutta ajan tämmösen 8. Eli tulin tuossa riemuliiterin kulmalta takaisin tälle polulle. Tossa kohtaa muuten viimeksi heitti se perä. Niin, ajan nyt tästä sitten tonne Äkäshotellille. Katsotaan missä kunnossa tää rantareitti näin niinku on. Joo, täällä näkyy noita koiralatukylttejä sitten kanssa. Ne ei ole muuten koiran ulkoilutusreittejä, vaan ne on koiralatuja. Eli se on tarkoitus hiihtää koiran kanssa. Muuten koirat saa liikkua siellä, missä saa kulkua muutenkin jalan. On kyllä paikkaa tähän jouduttu laittamaan tosi paljon. Se on sama kuin niillä yksillä pitkoksilla silloin. Oltiin Ramin kanssa vesisateessa. Niin silloin oli kanssa ne. En tiedä, onkohan niinkin otettu sitten näitä tämmöisiä samanlaisia paikkoja. No niin, eikä tästä käännyttiin videon alussa. Nyt jatketaan suoraan. Ja tässäkin näytti olevan yksi tommonen perinnereitin piste. Ja, no, siitä tehdään erillinen video. Se kuulostaa mielenkiintoiselta. Moi, tarvitseko pumppua vai onko se ihan... Se meni ihan kokonaan. No niin, sitten ei tarvitse pumpata. Ei tarvitse, se edes maskia. Joo. No ei ole onneksi pitkä matka varmaan enää. Joo, tästä menee nyt sitten tämmönen rannassa tämmönen mukava pikkuinen polku tonne hotellille. Tässä oli ennen semmoiset hyvin kapeat huonokuntoiset pitkokset ja fillarilla ei ollut mukava ajaa, mutta nythän tää on tämmönen niinku lähestulkoon baana. Eli oikein hyvin pääsee. Tietysti silleen, jos on jäässä, niin kannattaa noin mutkat ainakin katsoa vähän sillain rauhallisemmin, että saattaa niin kuin pito olla vähän heikkoa. Tämähän tulee nyt sitten tänne Äkäshotellin taakse tää ja tästä päästään sitten kylälle ja kylältä nyt pääsee minne sitten on menossa. Mut joo, mukava, jos jaksat tähän saakka videota pällistellä. Jos tykkäsit, niin klikkahan tykkää ja kommentoidakin saa. Ja jos et seuraa, niin ja haluat nähdä uudestaankin tämmösiä, niin klikkaa seuraa. Ja kaikki tämä aktiivisuus auttaa siihen, että joku muukin näkee. Eli jos nyt itse tykkää, niin saattaisi joku muukin tykätä. No niin, morjesta. Joo, tää on jännä nyt kun tänne kotipuoleen tuun, niin täällä on nyt selkeästi kylmempi kuin tuolla ylhäällä, että täällä on lumi vielä jäänyt ne vähän mitä satoi niin maahan ja jalkakäytävä on jäässä ja noin. Mutta niin se vaihtelee.